Hyvää päivää. Tänään puhutaan elämän tarkoituksesta. Ei sen. Tänään mennään hoitaa asioita. Käydään niinkin monimutkaisia juttuja tekemässä, kun käydään tuossa paikallisessa tiimarissa. Tulostelee vähän lippulappusia. Ja punainen paita on tehnyt paluun. Nyt se on pesty, niin sitä voi käyttää ainakin 2 viikkoa. Se oli kiinni. Ylläri. Joo, se oli kiinni se kopioliike ja ilmeisesti se oli vapaa myytävänä se liike, eli eipä tarvi sinne mennä. Reitille tekemistä niin löydettiin semmonen paikallinen mini-hoploppi tosta ostarilta. Niin mennään sinne. On muuten kauhea tuuli täällä. Oli varoitukset tuossa tie yläpuolella olevissa semmoisia infotauluissa, että en mä tiedä mitä se espanjaksi sanottiin, mutta se oli semmonen logo, että varo tuulta. Oispa leijä. Niin ja semmoista, että älkää käsittäkö väärin, ei täällä ole tympiä eikä ankia eikä mitään semmoista. Pernun matkatoimiston reissut nyt on vähän hazardeja, niin se on toisaalta ihan hauska, että ne on hazardeja. Tulee nuo alueet tutuksi, kun härvää ja härää tuolla ympäriinsä. Se on kyllä mystinen tämä risteys. Tuo menossa tuonne. Minä menossa tänne. No ei tiedä mihin ne menee. Setä sanoi, ettei saa kuvata, niin mä otin GoProon mukaan. Hähä. Emilia ja Annukka, haluatteko syödä suklaamuffinsin vai käydäänkö ostamassa jäätelö? Muffinssi. Aivan lumirä. Toki. Täällä ei kauppareissulla vararikkoon jou. 2 sakillista ruokaa ja hintaa tuli 27 €. On mandariinia ja kanafilettä ja makkaraa ja pekonia ja tortilalättyjä ja banaania ja kermaa ja minkä näköistä soosia ja aurajuustoa ja 3 kiloa lihaakin on tuossa niinku samassa. Mutta sitten käytiin tankkaamassa auto tyhjästä täyteen, se maksoi 43 €. Euro 3,19 oli litrahinta. Euro 3,9. Mitä? Ja miksi mä puhun näin juntisti? Ootko nää kökkänä öökkänä? Meikä on mietiskellyt semmoista, että jos oikein tympii ja ottaa päähän ja mikään oikein sujuu, niin kannattaa tehdä tortilloja. Ole! Kuka tekee parhaat tortillat? Tortillaöverit. Tortillassa oli täytteenä aurajuustoa, manojeesia, sipalia, kurkkua, tomaattia, jauhelihaa, habanerosoosia. Mitä muuta? No sinnepä niitä olikin. Pari semmoista isotoppivettä. I'm dead.